Se on Laurusen Pete, morjesta. Kiitos siitä, kun lisäsit verkostoos. Mulla on ohjesääntönä LinkedIn-verkostoitumissa, että pitää pyrkiä aina tuottamaan lisäarvoa omalle verkostolle. Työskentelen markkinoinnin asiantuntijana yrityksessä Frame Day Visual, olla videotuotantoja tekevä yritys. Ja pystyn auttamaan kolmessa tärkeässä asiassa, eli siinä, millä tavalla luodaan videomarkkinointia, joka eroaa harmasta massasta, millä tavalla brändi pystytään nostamaan seuraavalle levelille videon avulla, ja sitten kolmantena, millä tavalla herätetään luottamusta asiakkaassa videon avulla. Toki keskustelen mielelläni kaikesta muustakin mielenkiintoista asiasta, esimerkiksi vaikka metallimusiikista, ruoanlaitosta tai vaikkapa hyvistä viineistä. Mutta jos sulla on kysyttävää videoasioista, niin kysy pois, keskustellaan muutenkin, tutustutaan toisiimme ja näin edespäin. Ei muuta kuin palataan asiaan. Morjens!